Jeppis Jeppulis, hallilla on tämmönen kauhea sekasorto menossa ja siivous tässä taustalla käynnissä, ja välillä täytyy kuitenkin vähän haukata happea tuosta siivoamista, se nyt ei ole ihan mun lempipuuhaa, mutta kyllä se onnistuu. Tänään me vaihdamme Kawasaki KX250 vuosimalliin 92 taakse rear brake padit, eli siis jarrupalat. Nämä on ihan upouudet Proxin palat, onko nämä nyt sitten ihan sintteri? Palat peräti, en osaa sanoa, mutta siis todennäköisesti ihan täysin toimivat tähän vehkeeseen. Eli jarrulevystä huomaa, että se on vähän kovia kokenut, siellä on jarrupalat päässyt vahingossa ihan täysin loppuun. Ja tässä olisi vähän ajohommia piakkoin tiedossa, niin täytyisi saada sinne uudet jarrupalat, että pystyisi sitten takajarrukin käyttämään. Meinaan se on aika oleellinen asia kuitenkin tälleen crossipyörässä. Eli etujarrukin totta kai on tärkeä, mutta sitten tietyissä paikoissa takajarru, niin onhan se kiva, että se toimii. Eli seuraavaksi heitetään nämä paikalle. Jaa, kameran akku kuoli oikein tyylikkästi tässä vaiheessa. Jatketaan kännykällä. Eli joka tapauksessa alkuun kannattaa ihan vaan brake cleanerillä putsata toi sisusta tuolta, että ei mene sitten se männän mukana mitään mönjää. Ja tässä tapauksessa mulla on tämmönen ihan auton niin kuin jarrumännä työkalu. Eli mä oon tän tonne väliin änkenyt. Tähän ei ihan kaikki lisäosat mahtunutkaan, mutta käytännössä kun mä kiristän, niin mä saan ton jarrumännän ihan sisälle asti. Eli yleensä sitten kun palat on kulunut, jarrumäntä on ulkona ja silloin niitä paloja ei saa paikalleen. Tällaista ei välttämättä tarvii, vaan esimerkiksi jos pitää vanhat palat paikallaan, se voi isolla talttapäämeisselillä tai vaikka rengasraudalla vääntää palojen välistä, niin käytännössä silloin toi mäntä menee tuonne niin kuin ihan täysin sisälle ja sitten se on mahdollista asentaa ylipäätään ne uudet palat paikalleen. Eli siellä on jarrumäntä nyt ihan täysin sisällä, niin nyt on mahdollista asentaa nämä uudet palat sinne. Mutta semmoinen huomio vielä, että tässä tapauksessa nyt siellä ei ollut ihan hirveästi jarrunestettä, niin se oli mahdollista painaa paikalle. Mutta normaalisti, jos ei tiedä, että paljonko se on jarrunestettä, niin avatkaa nyt ihmeessä toi säiliön kansi ja ottakaa sieltä ylimääräiset pois, koska käytännössä, jos palat on kulunut, sinne on saatettu lisätä nestettä, että saa sinne tarvittavan paineen. Ja nyt kun painetaan määtä sisään, niin toi voi tulvia tuolta ylhäältä ylitte, se saattaa alkaa sitten tiputtaa. Ja sitten siinä myös on semmoinen juttu, että jos siellä on liikaa jarrunestettä ja jarruneste lämpiää jarrutuksissa, niin se on riski, että se jarru menee sitten lukkoon silloin, kun ajaa oikeasti kovaa ja jarruttelee paljon. Taitavat olla täysin identtiset jarrupalat, eli näissä ei ole mitään eroavaisuuksia. Joo, ei, molemmat on samannäköistä, tässä on nämä joku vilto, mutta se nyt ei haittaa. Olisiko nämä ihan sintteripalat? Eli sintteripalat on ilmeisesti semmoista vähän kestävämmästä materiaalista valmistetut, eli kestää nyt sit pitkään. Eli nyt on vähän hankala kuvata, kun tosta kamerasta loppui toi akku, mutta joka tapauksessa mun täytyy vaan nyt laittaa uudet palat tonne paikalleen. Sitten täytyy putsata noi tapit, mitkä on nyt vähän huonosti tuo ympäri lattiaa. Ja palakin lentää. Ai että, uudet jarrupalat, on hienoa, on hienoa. Ja nyt tuntuu, että jarrukin ainakin toimii. Eli nestettä siellä on näyttäisi olevan oikee määrä. Eli näin ikään ollaan saatu kavatsuikkeliin uudet takajarrupalat. Tämä Kawasaki on kyllä aika luotettava kumppani siinä mielessä, että tämä on tämmöinen oikea varmatoiminen työjuhta niin sanotusti. Eli siis eipä siinä oikein juuri ikinä mitään vikaa sillain niin kuin hirveästi ole sen moottoriremontin jälkeen. Eli vaikka sillä ei pitkä aika ajettaisi, niin kyllä se yleensä laakista aina käyntiin lähtee. Ja nyt täytyy sitten lähteä pikkuhiljaa ajelemaan vähän kavatsuikkelilla, niin katsotaan siitäkin sitten videon tynkää. Eli toisin sanoen kiitos tämän videon katsomista, palataan ihan piakkoin uuden kavavideon merkeissä, päästään vähän päräyttelemään hiekkamontulla.